No niin, tällä videolla näytän, miten karting-auton renkaat tasapainotetaan. Erittäin hyödyllinen toimenpide varsinkin nopeille radoille. Saadaan kaikki ylimääräiset värinät pois. Tätä varten tarvit tämmöisen renkaan tasapainotuskoneen, joka ei ole pakollinen. Tämä sama toimenpide voidaan tehdä auton etunavassa. Tarvit renkaan tasapainoja 5 gramman ja 10 gramman, joita sitten liimataan tuonne vanteen sisäpinnalle. Ja korillateippi erittäin hyväksi osoittautunut. Se on helppo poistaa sitten, kun vaihtaa renkaita ja laittaa uusia painoja, ei jää jälkiä ja pitää painot tiukasti kiinni. Homma menee yksinkertaisuudessaan sillä tavalla, että laitamme renkaan vapaasti pyörimään ja odotetaan, että se pysähtyy. Ja sitten kun rengas on pysähtynyt, niin tänne renkaan yläosaan laitetaan tasapainot. Tämä on valmiiksi tasapainotettu ja täällä on nyt laitettu 10 grammaa. Sen jälkeen teemme testin kääntämällä rengasta tämän verran ja päästämällä irti. Niin kuin tässä rengas ei lähde enää minnekään liikkeelle, niin se on silloin tasapainossa. Jos painoja olisi mennyt liikaa, se olisi kääntynyt tänne alas. Ja vastaavasti, jos painoja olisi liian vähän, rengas olisi pyörähtänyt tänne ylös.